Yeah, finger crossed, my love. Should be okay. We hope that it's not raining. Yeah. But you know, in the morning I promise drivers not to rain, and then we have one cloud. No. And that's great. One cloud. On päällä. Pitäis mennä tuonne radalle kuljettajasta? Te päästä kuulokaa. Selvä. Tuosta väliin. Vilkut takaa nyt kaikki. Otetaanko se jo päältä? On se päältä. Tervetuloa kaikki arvoisat suoriin lähetystä. Tuo mä ties tänne oikein. Tuo heittää jarrua vähän sekaan tänne. Tuu. No, täällä on miehiä, ketä on näkynyt pitkin viikonloppua tuolla. On pyöräkoneen kanssa ja mönkien kanssa ja on harja. Kunkin kanssa ja harjan kanssa. Ja kaikki mahdolliset, mitä kaikki vaan voi. Kyllä. Laitteet ja potkulaudalla ja kontate ja kävelle. Ja joo, kaikki. Mikä vaan mahdollista. Melko vaan suorituksia on tehtävä. Kyllä. Tuolla on pitkiä päiviäkin tehty. Joo, ootte ja pitkiä viikkoja. Kyllä. Kaikki on vähän asti nappi. Kyllä. Loppuhuipennus tästä näin ja kaikki kompikseen muuten. Puhallellaan ukkospilvet tällä kertaa vähän kauemmaksi. Joo, kyllä mä oon niitä puhallellut tuossa koko ajan. Mä sitten mä ajattelin, täällä tuulee sen verran, että pitäisikö näin helikopterista sanoa poikittaa mulle, että maaltaan. Niin, poistaa niitä pari lisää tuolta. Oi. Mä laitan kyllä tänä aamuna työkengät. Kyllä oikein, joo, oikein ilmaa. Siis ongelma on tässä se, että nyt haluttua tuonne radalle ja sinne päälle tukkaisin. Joo. Kuljettajaiset. Joo. En mä katsomassa ketään siellä vielä ajaa. Mä en ois kärryillä enää niistä autosta. Meillä on tässä liveessä, mä tulin ekaa kertaa raalle. Jaha. Mä katsoin mökkikin tarvitsella liveellä lähetyksiä heidän koko lajista. Ja olen ollut liikin reipas. Sitä on maksettu suhteellisen iso rahaa, sitä mökistä täytyy käyttää. Niin! Joo. Oi. Joo.
Niin rykäsy vielä. Rauhallinen päivä tänään. Ajo. Hinurikuskilla taisi tulla tunnit täyteen, ei. Hyvää jalkoa. Thank you.
viitisen minuuttia, niin sitten alkas kuljettajien esittely. Kepin varten joutui tässä. Me piiloo! Tässä on tämmönen rinki, kun kaikki kuvaa toinen toisiaan. Pari minuuttia. Onko siellä kukaan katsomassa tätä meidän? On siellä muutama sota. Hyvä. Tätä ette näe Red Bull TV:ssä valitettavasti. Täältä näet. Joo, mä ihmettelin kanssa samaa. Tossa me höpöteltiin silloin ennen kuin ne treenit alkoi. Vai olikohan niiden jälkeen? Treenien jälkeen.
kieltämättä hyvän näköinen toi uudistunut. Kas liian ulos, niin se oli siinä se toinen veto. Tempulas siis. No niin. On pojat väke. Oh. Taputtakaa. Veera, otat sä minkä podiumin paikan? Tulee mikkien kanssa viettää. He tulee jotain kertomaan meille. He voi jo. Hello. How are you doing? Fine, thanks. You good? Yes. All the Finnish fans is over there. YouTube is fine. Hello. A lot of Finnish fans and they're insane. Siinä oli teille niinku tapahtuma presidentti. Ei oo. Ei, se oli juote. Ei kun juote. Ei vitsi. Siinä on presidentti tällä mönkijällä. Thank you.
Yeah.
kohta tapahtuu ehkä jotain historiallista. Kannattaa kuvata. Katsotaan oikealle päin. Kyllä tää on aika historiallista on ollut yhdessäkin. Ei, kyllä nyt on
Milleltä vielä haan? Ei, nyt ei kannata mihinkään, kun meillä on täällä vielä live-maa. Uskallan väittää, että kyllä jonkin sortin riftingin historiaa. Hei, tiedättekö te mihin te menette nyt? Red Bull Live. Me jatketaan täällä kattomista. Ja me mennään katsomaan. Kiitos. Mihinkä mennään? Tuossa on neljä paikkaa. Mistä neljä?